Missä on maaginen Popcorn. Tulo. Mitä tapahtuu niin? Missä on Hajannu. Kill. Sulo? Ja teit sen vielä ihan omin voimin. Sulo. Omeessa se varmaan on, kun ne on jotain. Tuun saa liikkuu joku. Nuo ovat hyviä donitsi. Ju. Mutta kylillä Donitsi. Jannu. Halusin Donitsi. yllättää. No. Vanha kunnon Sulo on taas vauhdissa. Tuollaisena minä hänestä pidän. Ja tuollaisena hän on itsekin paljon onnellinen. Hei. Donitsi. Sulo. Halusin yllättää teidät ja laittaa Niuksia tai Tusta.